Miltä susta, Emma, tuntuu se, että mä oon vetänyt sun biisin? Mahtavalta. Se on kunnia ensinnäkin, että joku muu laulaa sitä ja sitten se on tietenkin kunnia, että just sinä laulat sitä. Se on aina jotenkin erikoista kuulla jonkun muun laulavan omia sanoja. Sitten tulee vähän, ai onko mä sanonut? Ai. Onko sen alla haukia tai haita, jotka mut voi kerralla hotkaista? Paula niin kysyy, että mitä mieltä, tai että mikä se mun mielestä teksti on. Niin sit mä itse asiassa ikinä varmaan kysynyt sulta sitä, että mikä se on se teksti niin sun näkökannalta. Siinä on vähän semmoinen, että mä en tiedä kuinka paljon mä haluan siitä paljastaa. Koska se merkitsee eri ihmiselle niin eri asioita. Ja sit mä haluan jättää sen niin kuin. Mun lähti semmoisesta kesäpäivästä. Mä tarkkailin lähipiirissä olevia nuoria ihmisiä, jotka hyppi veteen korkealta. Me oltiin semmoisessa luonnon paikassa, missä oli korkeat kalliot, just pystyy hyppiin. Sitten se, mitä jotkut vaan hyppää eikä pelkää mitään. Sitten toiset jää sinne ja odottaa ja ei uskaltanut hypätä, kun se tietää, mitkä riskit siinä on. Niin jotenkin siitä se lähti se ajatus. Eikö se jännä, kun sitten taas kun Paula mukana oli se Markku Nenonen, se niin kysyi multa, kun mä olin vetänyt sen ekan kerran, niin se kysyi multa, että onko se Jesse ikinä ajatellut, että onko tämä teksti sun mielestä vähän niin kuin itsemurhaviesti? Se on tosi jännä, että se voi niin eri lailla tulkita siis kaikki. Ja sitten mä oon taas tulkinut sen rakkauslauluna. Tai semmosena, että se on sille, että vaikka mä huudan veden alla sua, niin sun pitäisi kuulla, mutta että koska sä oot mulle niin tärkeä. Mä oon kuullut myös semmoista, mulla on tullut semmoista palautetta ihmisiltä, joille tuo biisi on merkinnyt tosi paljon ja siitä tuntuu, että se on pinnan alla ja se huutaa vaan siellä ja se ei saa ääntäänsä kuuluviin. Mutta se niin jotenkin se biisi oli antanut hänelle lohtua, että se tietää, että se kohta pääsee pinnalle. Aion karata, kuuletko, kun veden alla mä huudan äänen sen kaiken ihanan, vapauttavan, janottavan.